Moi vaan kaikki! Pahoittelen, mulla on jälleen vaihteeksi videossani flunssainen ääni, koska mä olen kipeä puolet ajastani koko ajan ja mun viime aikojen paras ystävä on ollut paketti nenäliinoja. Mutta joo, tosiaan tässä videossa mä ajattelin esitellä teille 3 kotitekoista kasvonaamioa, mitä mä testasin. Ja nää ei ole tosiaan mitään mun itse keksimä, mä löysin nää netistä, nämä ohjeet. Ja mulla on itselläni sekaiho ja nämä kaikki toimi siihen tosi hyvin, ei tullut mitään allergiaa kautta ärsytystä. Tietysti en ole allerginen noille aineille, mitä tuossa käytettiin, mutta siis uskon, että toimii kaikille ihotyypeille. Let's start! Toi eka, mitä mä kokeilin, niin oli semmonen suklainen kasvonaamio. Ja siihen tulee 1 desilitra kaakaota, puoli desi sokeria ja 2 teelusikallista oliiviöljyä. Ja mä pistin siihen vähän niinku myös sitten lopuksi lisää vettä, koska se oli ihan liian sellaista kiinteettä, sille ei sitä saanut naamaan. Oliiviöljy olisi luultavasti ollut parempi niinku laittaa ekstraa, mutta pistin vettä. Sekoitetaan nyppien se öljy ja se kaakao ja sen jälkeen lisätään sokeri. Ja sitten vaan annetaan olla. Mä muistaakseni annoin sen olla kuin vartin tai 15 minuuttia. Ja sitten vaan pestään pois. Tossa oli se huono puoli, että jäi ihan törkeästi yli. Että tossa olisi riittänyt vielä 2 ihmiselle. Jos teet yksin ton, niin suosittelen kyllä puolittumaan tyylimäärät. Ja se myös pisteli vähän mun ihoa. Mutta jotkut kasvonaamiot nyt kyllä tekee sitä tai niiden kuuluukin pistellä. Bonusta siinä oli se, että se tuoksui ihan älyttömän hyvälle, koska kaakao. Ja sitten oli myös tosi pehmeä iho. Ja se tasoitti niinku mun ihon väriä, koska mulla on vähän sellainen, niinku, että mulla on täällä semmonen tummempi kohta ja näin. Sitten toinen oli semmoinen, että siinä oli puolikas banaani, 1 teelusikka maustatonta jogurttia ja puoli teelusikkaa hunajaa. Ja nämä kaikki tosiaan vasta sekoitetaan yhteen. Mä muussailin haarukalla sen banaanin ja näin. Ja sen vaikutusaika oli 20 minuuttia. Tää oli tosi kiva kasvonaamio siitä, että tästä tuli tosi sellainen niin viileä olo naamaan ja sellainen niin tosi puhdas, sellainen raikas olo kasvoihin. Ja mä tykkäsin kyllä tästä. Tää oli kyllä tosi semmoista löllyä tai semmoista vähän semmoinen niinku helposti sotkeva kylläkin. Niinku tosin toi edellinenkin. Mut joo, se oli ehkä vähän sellainen ällöttävän tuntunen, mutta tosi raikas fiilis jäi. Kolmantena oli tällainen, missä on paketti tuorehiivaa ja 1 teelusikka maitoa. Mä pistin kyllä 1 ruokalusikallisen, koska meillä ei oo semmosia mittakuppeja, vaan niinku ihan siis itse lusikalla, niin sitä olisi tullut ihan tosi vähän pelkällä teelusikalla.
niin, kuivui tosi nopeasti. Ja sitten tosta tuli tosi puhdas olo ihoon. Tosi jees fiilis jäi. Mutta tosta suklaisesta kasvonaamiosta, niin siitä mun mielestä tuli just sellainen niinku... Tai mä tykkäsin siitä eniten ehkä siksi, koska siitä tuli tosi tasaisen niinku värinen iho ja sit tosi sellainen pehmeä iho. Ja kaikki kolme oli musta kyllä tosi jees. Ja mulla ei ois muuta tällä kertaa ja me nähdään sitten ensi videossa. Moi moi! Mä en osaa lopettaa videoita. Mo.